Onni. Tehdään tuotetestivideo tähän tiistai-illan ratoksi. Voisit siis joo, ihan tällainen ylläritesti. Kaupassa maksaa tällainen Tutti Frutti New. Missä se lukee tossa? Holiday Mix. Tällainen lumasekoitus. Se maksoi 2 euroa, niin mä ajattelin, että ostaa tämmösen pussin. Siellä on monta eri sorttia näitä karkkeja tossa enää, mutta kameralinssillä läpi sanoa, mutta mä voin lukea, että tuossa on vasemmalta punaiset räppilät, se on Tutti Frutti. Sitten on keltainen aurinko, se on grape ja mango filling. Sitten on tällainen jäätelötöttörö, se on fruity mix. Vihreä hattu guava. Sitten tällainen haailakan keltainen. Ei ole ihan beessi. No, sillä on hiekan, vaalean hiekan värinen, vähän sitruunan vivahtava pineapple and coconut. En saa selvää, mitä siinä kuvaisi aurinkorasvapurkki vissiin. Tällainen vihreä sandali, lemon and lime. Sitten on tällainen aurinkovarjo varmaan ylhäältä, mä en katsottu näin strawberry and vanilla soft filling, kamera likorise, aurinkolla sit salty likorise, tulee kiekko, se ei varmaan mitään sen kummallisempi kuin kiekko, tuskin se, ei se ole aurinko, kun toi tuli ylhäällä oli aurinko, tulee kiekko, se on vaikka frisbee, niin se on chocolate drage, se on sellainen punainen kellumapat, niin se on pomegranaatti ja strawberry, mä oon kyllä näitä syönyt tässä jonkun verran, mä kyllä tiedän mitkä on hyviä, mitkä ei, mutta otetaan sitten satunnaisotannalla tuolta, siellä on vielä pikkasen näitä karkkeja pohjalla. Niin otetaan joku, joka maistetaan ja annetaan sille arvosana sitten. Kerrotaan sitä mausta totta kai myöskin niin kuin formaattiin kuuluu. Pussi on avattu tällä tyylillä. Nykyään ihmiset osaa avata pussi silleen, ne ripsaa sen tosta olisi. Jotkut repii sitä silleen vanha, että ottaa niin kuin tosta noin tolleen tällaisen otteen tästä toiselta puolelta. Ja samanlaisen otteen toiselta puolelta ja sitten vetää niitä käsiä silleen erikseen. Ja eihän se sillä, että eihän nykyään kaikki pussit näin sillä tavalla aukea. Tuolla tavalla kansi avata ja sitten just ei vedä sitä silleen hirveän alas, ettei se pussi aukea silleen niinku tolleen, että se koko vitun kylki on oikein karkipalava. Mä ajattelin, että sieltä saa tiputettua muutaman korkin, sinne mahtuu sormi, jos se ei ole mikään läskisormi, niin kuin jotkut varmaan on. Mä en ole läskisormi, mä saan hyvin noin sormen sisään ja mä sieltä sitten kaapit tosta. Mä kokeillaan sen pussi vähän tyhjä ja vasurilla, kun ottaa. Mä olen oikea kätinen, niin ihan tällaista, mutta tuli tommonen musta kamera, jonka maku on likorise. Syödään tää. Joo, tää ei oo sinänsä mikään hirvittävä yritys, jos on se noita. Onko se Remix vai mikä sen pussin nimi? Semmonen vihreä jumbopussi myöskin se. Missä on nyt sellaisia mustia pikkuneliöitä ihan hirveästi, niin tää on täsmälleen samalla kohu se. Ihan hyvä sinänsä, mutta siinä vihreässä pussissa ne kyllä ärsyttää, koska niitä on niin älyttömän paljon. Tässä niitä ei oo niin paljon, että se ei sille noitte joudu urakalla syömään, se ei rupee sille ärsyttämään. Eli tolle karkille mä annan. No tässä pussissa voisi antaa 4/5, ehdottomasti. Koska tässä pussissa on hyvä, siinä toisessa pussissa käy ärsyttävä. No sitten oikeastaan tää tuota, mistä tää arvostelu alun perin piti tehdä, niin tämmönen kuin Saskia! Kuelle! Löningen! Kolsyrat naturligt kalvatten från Saskia Källan i Löningen, Tyskland. Elikkä Saksasta. Lidlistä. Lissyä. Mä otan tästä toi korkki. Noin. Tosi monta kierrosta tuossa korkeassa. Sitä pitää pyöritellä ihan älyttömästi, niin kun se lähtee auki. No niin, nyt sitä saa. Hyvä. Lasikin mulla on tuossa valmiina. Kaadetaan tuon juomaan tänne lasiin. Noin. Kaadetaan lasi täyteen. Näin piripinta on tietenkään, mutta tuli käytännössä täyteen. Tollainen Iittalan kartiolasi. Kartio on ihan kiva lasi. Toi vihreä väri on vähän tyhmä. Enemmän tietysti se ihan täysin kirkas olisi parempi, mutta se on tuolla samalla lähellä sellaista tehtaan myymälää. Tai se mikään tehtaan myymälä tietenkään oikeasti, koska sinne ei ole mitään tehdasta lähimaillakaan, mutta tehtaan myymälä tai joku store. Se nyt kuitenkin sitten taisi olla noita joskus alessa, niin joo, ajattelin tällaisen lasin ostaa. Ja siis ne pikkukarkat, ne on huonoja, kun niin mahtuu vasta joku 3 senttiä vettä. Tuohon mahtuu 4 ja se on ihan hyvä sinne tuollaisella lasin, kun juo, niin siinä voi joku janokin lähteä, ettei tilanne aina se, että joutuu juomaan 2 lasillista vettä, että tai mitä tahansa sitten juokin. Kaivelen tässä kielellä, niin tuota lakua jää vähän hampaankoloon. No ne 6 ja 7 väliin vasemmalle puolelle ylös ja alas. No niin. Kato, pitää ottaa noin karkit pois sieltä hampaanraosta, niin ei häiritse sitten tätä makuelämistä tuon vissun kanssa, mutta maistetaan sitä. Joo. Anteeksi.
röyhtäsin. Tuossa on kupli toi vesi, kun se on vissyä, niin kuplia pistää sitten röyhtäyttämään, mutta vesi oli oikein hyvä. No, erittäin raikas. Ei ollut jälkimakua. No, näitä hiilihappoja silleen sopivasti. Hinta-laatusuhde on tosi kohdallaan. Tuo pullo maksaa tätä nykyään 1,09 €. Virvoitusjuomavero iski noihin vissyvesiinkin. Vähän typerää sinänsä, mutta niin se vaan iski. Mutta pullohinta ei noussut sitten. Mikä aina se maksaa 9, joku hiukan, tai siis käytännössä 1 €, niin joskus sai vitosella tuollaisen sixpackin tarjouksessa, mutta se maksaa 1,09 € ja se on ihan hyvä hinta. Siitä saa 40 € takaisin, kun palauttaa tämän pullon Lilliin sitten. Niitä ei saa muihin kauppoihin voi palauttaa. Ja tuollainen avaimen perä. Tuolle juomalla nyt oikeastaan 5/5, koska se on niin hyvää. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä.